Tuohon lasikunnassa ottaa. Niin me ollaan siellä liikunnallakin. Kyllähän näillä on kaikenlaista. Sulla on ihan hyvä. Nyt tuli välineitä silleen, ei tarvitse pelkästään lyödä. Nyt tuli jotain, mitä voi syödä. Totta kai mä elän. Simo, Tuomas, missä niinku, minkälaisella areenalla haluatte taistella, kuinka paljon tarvitsette tilaa? Aika pieni tila riittää näin isoille miehille. No niin, no sit se saa luvan ottaa. Eikö nää olekaan apuvälineitä, mitä voi sitten tunkea joihinkin? Kyllä ne on sitä kiinni. Tapelkaa tässä! Yksi työ meni nurin. Mut toikin on nurin. Hyvä ihme. No niin, kato näin. Jos menis vähän lähemmäs saa patsasta, niin voisi kiivetä patsaan jalustalle ja päästä siihen. Siinä olisikin muuten joo. Toi se, minkä mä tein sen tuska sadepäivänä, kun oli patsas, mä menin sen päälle, niin rupesin shokkaamaan sen. Voi saatana sade tunnu saatana tässä, niin huutelin kaikki, että minua ei saa testaa perkele. Samaa asennetta otetaan niinku teiltä taistelussa. Se on nyt pidettävä kiinni tässä. Kyllä mä No niin, hyvä. taistan mä. Minä voitan siihen. Kavalieri. Onko siellä myyntipöydässä muuten joku? On, toi Jyrki jäi sinne. Jyrki jäi sinne, hyvä. No niin, hyvä. Tuli vaan mieleen. Onko se vaihtokassa? Joku tekee töitäkin. Se varmaan Jyrki sen otti. Se oli Heikelä, kun mitä viimeksi näin. Heikki oli siellä. Oh, hyvä. Aloitellaan. Siinä tuossa on toi pelialue. Sitä voi mennä niinku vapaasti. Tämä taistelualue. Kyllä joo. Katsomaan sitten jossain tuolla meidän lapsuudessa. Niin. Älkää tulko lähelle, täällä voi sattua. Joo, mihin suuntaan? Joo. Katsomo tolle puolelle. Katsomo tälle puolelle. Tai tuonne. Ai tästä tulee niinku oikein niinku eeppinen runoelma sitten ilmeisesti. Kato sitä mikkiä, kun alkaa se onko Joo, siinä tuosta ruoelman Kalevala. Tavallaan kun siis se on kun se joutuu erikseen vetämään. Mä oon käyttänyt mikkiä käyttää vasta sen jälkeen. Joo. Arvoisa yleisö! Nyt alkaa viimeisen roskakirjailijan tittelistä kaksintaistelu. Minä olen tuomari ja säännöt ovat seuraavat. Ei iskuja päähän, ei iskuja vyön alle, taisteluun varatulta alueelta ei saa poistua. Tuomari voi määrätä rajoituksia. Toistuvat varoitukset johtavat diskaamiseen ja häviöön. Voittamiseen tarvitaan toisen ottelijan luovutus tai aseista riisuminen. Jos ase on maassa eikä sitä poimita, kun minä olen laskenut 5, silloin häviää. Taistelussa voi kuolla. Jos tulee 2 iskua samaan raajaan tai torsoon, silloin kuolee, jonka jälkeen ottelu keskeytetään hetkeksi. Kuolema ei vaikuta voittoon. He jatkavat tässä kaksintaistelua. Säännöt ovat tässä. No niin. Elikkä tilanne on se, että vuosia sitten Suomessaan vallitsi elinomainen roskakirjallisuuden kulttuuri. Ja kioskilukemista oli paljon, lähtien Jerry Cottonista Finvestiin ja Yöjuttua ja Iskua ynnä muuta. Siitä on aika pitkän aikaa. Mutta siitä on aikaa ja tosiaan pitkään kaikkien tuntema maamme kenties kuuluisin kauhukirjailija Boris Hurtta on pitkään jo pitänyt itsensä Suomen viimeisenä roskakirjailijana. Tää on vähän muuttunut tää tilanne, kun on tullut URS-aavetaajuus ja
ja kaikki tämmöiset systeemit. Ja sitten niin kuin Boris on sanonut itsekin, että hän ei välttämättä olekaan se ihan viimeinen Suomen roskakirjailija, vaan sen tittelin ansaitsee joko Simo Suntila tai Tuomas Saloranta. Näin ollen tänään Kurtan itsensä luvalla ratkotaan, kumpi saa viimeisen Suomen roskakirjailijan tittelin. Elikkä ajatellen niin sitä logiikkaa, kun on niin esimerkiksi alan pulp-sankareita niin John Carter ja Conan, niin sen takia tämä käydään boffereilla. Eli tänään miekka on kynää mahtavampi. Näin! Tässä toinen ottelijoista saapuu lavalle, Tuomas Saloranta. Ja hänen titteleihinsä kuuluu seuraavia juttuja. Hän on kirjoittanut miehekkään homoerottisen sotilasdiplomaatti Tsaarin Tronnikin seikkailuja pitkin nykivin vedoin. Ja sitten hän on myöskin bratsettilaista, kalevalaista rillumapunk-meininkiä, Aapon ja Taavetin seikkailuja sekä 40 novellia kauhun, skifin, fantasian eri osa-alueilla. 50! Nimenomaan. Ennen muuta hän on perustanut oman roskakirjakustantamon Kuoriaiskirjat ynnä Urs-kirjoittajan liikkeen. Näin. Vaikka tässä... Älä vielä. Tilannehan on se, että vaikka me ratkaistaan tämä asia miekoin, niin olen käyttänyt myös kynää. Minä kirjoitin tarinan alun. No niin. Roskakirjallisuutta. Äsken mainittiin Tsargyn. Minä kirjoitin itse uuden Tsargyn tarinan alkua. Minä voin lukea sen teille nyt. Minä luen sen nyt! Pohjustusta. Ketkä ovat lukeneet diplomaattisen selkkauksen tietää, että Tsargynilla on tapana joutua omituisiin tilanteisiin, mihin hän ei oikein sovellu. Nyt hän on lainvalvojana planeetalla, jossa niin sovelletaan humaania kriminaalipolitiikkaa. Rikollisia pitää ymmärtää. Tsargyn hoitaa tämän omalla tavallaan. Kröhöm. Näyteikkuna pirstoutui ja rähjäisesti pukeutunut hintelä mies paiskautui katuun lasinsirpaleiden saattelemana. Hänen perässään kadulla astui toinen, paljon suurikokoisempi mies, joka oli sonnustellut siniseen keinokuituhaalariin. Myös miehen iho oli sininen ja kypärän alta erottui muutama täysvalkoinen hiussuortuva. Saatanan repuusi, Tsargyn Tronnik karjaisi ja kiskoi hintelän miehen rinnuksesta ylös. Sä ammuit 7 ihmistä tuolla sisällä, ja minkä perkeleen takia? Tsargyn nosti miehen silmien eteen tukun aikuisviihde holokortteja. Kyllä mä sen ymmärrän, jos on niin mulaton mies, ettei kehtaa pornoa ostaa. Tai sen takia, että jumalauta pidä ammuskelemaan ruveta. Hän painoi miehen vatsalleen kadun varteen pysäköidyn liiturin konepellille, määnsi kädet selän taakse ja naksutti ranteet hydraulikäsirautoihin. Nyt mä vien sun putkaan. Ne on pitkäaikaisvangit kuule innossaan tuommoista nuoresta pojasta. Saat vielä enempi pornoa kuin uskoitkaan. Tsargyn kiskasi miehen taas ylös ja huomasi, että mä nauroin. Vitun sika, et sä mahda mulle mitään. Mies riekkui Tsargynille päin naamaan, että sylki pärskyi. Mulla on oikeuksia. Kaupunki takaa mulle oikeusavustajan. Ja mä olen tunnin päästä taas vapaalla jalalla. Tsargyn otti vyöltään raskaan pulssipistoolin, osoitti sen miehen polveen ja laukaisi. Polvilumpio poksahti kuin liian pitkään kuumentu mosokin muna ja hajosi pilveksi kärventä lihanreikältä ja luun siruja. Mies romahti katuun ja kouri hiiltöltä tynkää, josta sääri roikkui kiinni enää muutamalla säikeellä. Hän kieriskeli maassa ja irvisteli ja hinkui, saamatta ilmoille edes kunnollisesti tuskan parahdusta. No et perkele ainakaan tolla jalalla, Tsargyn sanoi. Tähän mahtaa tulla taistelusta, koska niin kun miettii, että Tuomas on vähän tämmönen paha poika tässä urskenessa ollut tälleen. No minun roolini on luonnollisestikin niin nöyrä selostaa niin tarkastetaan mitä tapahtuu, mutta sitten esitellään toinen taistelija, eli Simo Suntila.
saavutuksiinhan kuuluu muun muassa seuraavat asiat. Elikkä joka päivä vuoden ajan raapaleita. Sitten hänen myöskin osa-alueita, aluevaltauksia ovat Steampunk, Aavet, Lovecraftianen kauhu, Barbaarit. Kirjoittanut myös 3 nanobrimo-romaania. Ho! Näin! Ha! Ei oo kirjoittanut raapaleita vuoteen. Minä sulle raapaleet näytän, petturi! Selostaa katsoo, onko tästä edes rääpäleeksi. Hei! Mä olen kans kirjoittanut tarinan. Alun. Ei mikään raapale. Sulla kun on mikki siinä, niin anna tähän. No niin. Ole Kuuluu hyvä. paremmin. Kiertolta lavetti, järisi ja valitti painavamman riipauttaisesta yhä syvemmälle kaasujättiläisen metaanipilviin. Ohjesuuttimista purkautui ne epätoivoisia, vaimenemia suihkauksia, jotka vain hidastivat vääjäämätöntä tuhoa. Radiolinkki rasahti. Jake Cannon seisahtui ja teki parhaansa sulkiakseen Jupiterin kaasukehän ulvonnan pois. Toista Natasha. Mikä evakuoinnin tilanne on? Viimeinen kapseli nyt laukaistu, Natasha Watanabe raportoi. Minun pitää tainuttaa aseman johtajaa, joka ei muuten suostunut jättämään asemapaikkaansa. Tainuttaa, Jake kysyi epäillen. Energiapistolit ovat kiellettyjä asemalla. Komentosilloin Natasha näpätti 3-metristä taistelukeihästään, joka lyhenheti kyynärvarren mittaiseksi. Hän ei vastannut mitään. Sen sijaan hän sanoi, enää täällä ei ole kuin me 3 sekä arvon tohtori. Mitäs jos savustaisimme hänet esiin ja lähtisimme ennen kuin asema repeää kappaleiksi? Jake oli juuri kutsumassa miehistönsä 3. jäsentä, kun tämä asteli esiin nurkan takaa. Chandek Silva käveli kuin unessa, eikä huomannut Jakea ennen kuin oli mekin kohdalla. Tähtipöly vieköön Chandek, olet kuin kvanttiaaveen nähnyt. Tavoititko tohtori Singularitoksen? Chandek katsahti ulos näköala ikkunasta. Kilometrien mittaiset salamat halkovat oranssin ruskeita pilviä. Pääsi livistämään, hän vastasi hiljaa. Chandek tiesi, että joskus hänen olisi kerrottava totuus, mutta nyt ei ollut oikea hetki mainita, että hän oli saanut tohtori Singularitoksen vangikseen. Kun tämä oli riisunut kypäränsä, aurinkokuntaa vuosia terrorisoinut rikollisnero oli paljastunut Chandekin omaksi sisareksi. Hän jätti jo aseman, Chandek lisäsi. Hiljaisuutta kesti hetken. Jake suoritti pikaisen laskutoimituksen. Natasha laukasi viimeisen pelastuskapselin. Mitä tohtori Singularitus pakeni? Radiolinkki rasahti jälleen. Pomo, huonoja uutisia. Mitä vittua nyt tapahtuu? Taistelu taitaa alkaa nytten. Okei, seurataan mitä tapahtuu. Mun tarinan keskeytit! Tuo tarina Toi keskeytyy. niin huono! Oikein virhe. Mitä vittua? Julkaiset kuitenkin! Velo iskaa! Tulee sieltä täältä. Oi, mitä singahduksia. Noniin, nyt sitä. Noniin, siellä. Oi. Lisä, tämä ei ollut isku maaliin, vaan tämä oli isku vyön alle. Oi. Kyllä niin, saatana mitä iskua. Oi. Mahtien mittelua. Tappeloa, hyvä tuo tappelua, noniin. Säilät singahtavat toisiaan vasten. Isku selkää. Vittu! Nyt on... Noniin. Taistelut ottaa jalullansa. Mitä seuraavaksi tapahtuu? Mitä seuraavaksi tapahtuu? Pidä sinä. Oi! Jälleen vastaanottaa. Singahtelevia iskua. Tuomas on semmoinen alleensa. Jalkaan, lyö vartaloon. Mitä nyt tapahtuu? Noniin. Nyt tuntuu Tuomas olevan hieman alakuinnessa. Mitä tapahtuu? Mitä? Noin! Seuraavia juonikkaita iskuja. Mitä tapahtuu? Oi. Ja sellainen isku, millä voidaan vaikuttaa maailmantalouteen uhkaamalla Neuvostoliittoa. Mitä helvettiä? No niin. There can be only one! No niin, aivan oikein. Kyllä, voi olla vain yksi. Sinähän näitte. Näin. Tämä on se säätöjen vasta, että selkää lyödään helvetti. Mitä täällä tapahtuu? Se on perseeseen! Perseeseen. Selkää perseeseen iskuja. Mitä täällä tapahtuu?
Hommaako Ei tuomari selkään, yhtään mitään, ei mitä selkään. helvettiä täällä tapahtuu? Ei selkään. Koko ajan. Oi. No. Noin. Noin, nyt on hyvä taistelua. Oi. Miekkakin meni paskaksi. Uusi miekka. No niin. Paskaksi mennyt miekka vaihdetaan uuteen tuliterään. Kylvänomaiseen säilään, jolla pystyy sivaltelemaan sinne. Ei tämä ole välineurheilua. No niin. Kamarunkailua. No niin. Sitten tappelu jatkuu uudestaan. Vimmalla. Oi. Nyt tää näyttää hyvin tasaväkiseltä. Mitähän helvettiä tässä tulee tapahtumaan. Kohta nähdään. Oi. Mitä siikahteva säilän iskuja. Pitkin nykivin vedoin sinne tänne. Kyllä. Tästä tulee. Tuomari ei huomaa yhtään. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Mitä saatanaa tässä tapahtuu? Ketä nuo arpuusit ovat? Koko ajan kippuu tossa. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Tuomari ei huomaa mitään. Mitä tässä tapahtuu? Mitä tapahtuu nyt? Jotain synkkää meininkiä. Tämähän ei ole ollenkaan sääntöjen mukaista. Mä menen ihan vituks tää homma, tää menee! Tää helvettiä nyt tapahtuu. Simo on polvillaansa tuollaisen niissä. Nouse ylös! Ja sinne maahan vaan. Rykkele, mitä tässä tapahtuu? 3. Oletko luovuttamassa? Luovuta Simo, niin päästä vielä viikon sairaanreissua. Tässä tapahtuu oikein. 4. Noin! Ottelu jatkuu. Ottelu jatkuu, no niin hyvä. Nyt sitten sääntöjen mukaan loppuerä. Noin, pitkin nykin vedo tulee iskuja. Singahtelivia säilän sivalluksia sinne tänne. Ei selkää. Näin. Ei selkään. Perseeseen. Hyvin tasaväkinen ottelu kyllä ollut. Ei. Kummatkin taistelijat teidän parhaimpaansa. Ei päähän myöskään. Vain raajaan ja jalkoihin ja käsiin. Raajat auki, iske raajoihin. No niin. Nyt. Ei selkään. Se oli kylki. Älkää iskekö selkään. No niin. Simo, sinä on grillikylki. Nyt alkaa taas Minä käristän sinut. vihtely uudestaan. Oi, mitä iskua. Tuollainen isku niin kuin voisi lannistaa vaikka Neuvostoliiton aloilleen. Tuoli loukkaus! Kyllä. Oi. Nyt sulle koittaa juuri He sellainen huutelevat ja vittuilevat toinen toisillensa taistelutiivennyksessä. Tää on tulista vittelää! Oi! Tuollaisessa maassa. Mitä nyt tapahtuu? Mitä tapahtuu nytten? Mitä tapahtuu nytten? Mitä? Pyssy, saatana! Voihan helvetti, mitä? Tuomari taas huomaa yhtään mitään. Mitä täällä tarkoittaa? Tässä sääntöjä rikotaan sillä tavalla, että kustaa kumpaakin silmää hirvittävällä paineella. Tää vittua! Tää ei tämähän käy päin ollenkaan. Ei. Ei ihmekään, että Neuvostoliitto luhistui. Simokin luhistui. Tarpeeksi pyssyllä kun ammutaan, niin kaikki luhistuu. Minä voitin! Tämä ei mennyt ollenkaan nyt sääntöjen mukaan ainakaan. Mä näkiks kukaan mitä tuossa tapahtui, niin mä näin kaiken. Tuomari ei nähnyt yhtään mitään. Video näki kyllä. Videomies, näet mitä tuossa tapahtuu. Mitä tässä tapahtuu? Tässä tapahtui Simon Tantereessa. Minä olen viimeinen roskakirjailija. Se tässä tapahtui. Mitä helvettiä? Tää nyt ei kyllä mennyt yhtään sääntöjen mukaan tää homma. Vilunkia tapahtui helvetisti. Minä näen omilla raskaan silmiäni kaiken. Tuomarilla on nyt asiaa. Kuten huomaatte, hänet on löyty maahan, eikä hän nouse sieltä, vaikka minä olen laskenut 5. Filmausta. Tuomaripeliä. Täällä lavalla on yksi sankari. Mutta minä näin, että hänellä oli kädessään laiton ase. Hänet on diskattu. Vittu!
vittu! Tuomaksen Tuomaripeliä! täysin Etelän median musta maalausta! Kyllä se Tuomaksen sittenkin hereillä. Mä arvasin Hänet on hylätty, hän on hävinnyt, mutta ei ole voittajaa. Titteliä ei jaeta, kumpikaan ei voittanut. No ei. Voi paska. Olisiko toi runkkarin kisa sitten mitään, niin Kyllä mä siihenkin voin ruveta. pitkin nykivin vedoin. Täällä paikalla on kuitenkin vielä toistaiseksi viimeinen roskakirjailija Boris Hurtta. Olisiko hänellä jotain sanottavaa näille nuorille sankareille? Voi pojat teidän kanssanne. Mä halusin luopua tästä tittelistä ennen kuin te ymmärrätte tulla pyytämään sitä. Ottakaa vielä yksi erä. Yksi erä vielä. No niin. No niin, vielä mittely jatkuu. Noin, nyt sitten lähtevät taas vielä toinen. Ai, mitä iskua? Ai, taas jatkuu. Ai. Tuomas saa osumaan, isketty maahan. ei päähän, vartaloon! Se oli aika laitonta. Laittomia iskuja, mitä vittua? Tää helvettiä. Piti olla hyvissä. Oi, jatkuu vielä. Taistelu on laajeni juuri. Ajatkin laajenevat tässä niinku synkin iskuun, kun työpitavaa mittavat toinen toisistaan. Oi, kyllä siinä. Perseeseen! Iskua perseeseen tulee sellaisin vedon, ettei mitään rajaa. Kyllä. Tästä tulee akkuraapi mittely kuin aavistinkaan. Vaan helvetti. Ei nyt tapahtuu vaikka mitä. Oi, nyt. No tuoliks nyt kummatkin saatana? Mikä? Yksi. Mitä tässä nyt tapahtuu? Kaksi. Se on niinku kumpikin on niinku tässä Kaksi. kaatunut tässä näin. Mitä? Kolme. No niin, ylös sieltä! Kolme. Mitä tässä nyt siis? Neljä. Kumpikin kaatu. Mitä helvettiä? Neljä. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Viisi. Tää ihmettä. Viisi. Selostaakin on ihan Tasapeli. No niin, eli. Tasapeli. Eiköhän pojat sovita nyt tää riita. Totta kai. Eli pitteliä ei vaan nyt jaeta. Pippeliä ei jaeta, ei kun mitä sä sanoit. Ensi vuonna Arkkipelakodissa uudestaan. Ahvenanmaalla. No niin. Simo, I'm coming for you. Ahvenanmaa 2015. If I don't come for you first. Uusi ottelu tiedän, missä sä ilmeisesti asut. sovitaan tässä pitkin nykivin vedoin. Sama juttu. Kyllä. Uudella mittarilla voidaan myöskin uhkailla Neuvostoliittoa, joten hyvä näin. No niin. Tasapeli. Näin! Soi nyt se siinä nyt selttää. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Isot siitokset kaikille. Mun piti olla pahis. Roolit vaihtuvat ensi vuodeksi. Ei enää. Olipa taas mennyt. Yleisöä kehotetaan poistumaan sisätiloihin mitä pikimmin. Pitkin nykivin vedon. Sä taidat tosiaan tykätä tuosta praasta. Kyllä. Laskiko joku? Se oli tieteen tahto.